Eikun pulkkia ja muttereita. No tämmösiä vai? No justiinsa niitä, niin. Minä otan niitä 5 paria. Ei ole niin paljon. No montako teillä on? Ei ollut kuin 4. No hyvä on. Minä otan ne kaikki. No eikö sitä voi heti kerralla sanoa, kuinka monta sitä ottaa, ettei sitä tarvitse turhaan rajata sen hylly ja tiskin välissä. Hyvä on. Minä otan ne kaikki. Sitä paitsi, tää ei ole mikään huutokauppa. Huutokauppa sattuu olemaan tuolla kulman takana. Tuleeko sulla kuitti? Ei. No se on sitten vaan 20. Sitä paitsi, kello onkin nyt justiin 4. No niin. Mitä? No se on kello 4 nyt. Niin. Niin. Että pannaakos vähän vauhtia vai katsotaanko nämä niinku ylitöiks? Miksikä ylitöiks? Joku lain mukaan palkka pitää saada työaikana, tämä alkaa olla jo omaa aikaa. Mitä omaa aikaa? No kun kello on jo 4 ja palkasta ei ole vielä tietoakaan. Mistä ihmeen palkasta? No työpalkasta, en kai minä nyt teille ilmatteeksi rehki. Ette tietenkään. Mitä sitten? Mitä sitten? Niin, että rahat kouraa. Vastahan te olette ollut yhden päivän töissä. Niin, mitä sitten? Täällä on kuukausipalkka. Aivan. Ehkä siellä on, mutta kun täällä ei satu olemaan. Että mitenkä? No kun se toi meikäläisen kassakone kilahtaa joka päivä kello 4 ja siitä lähtee lasku välittömästi. Sekä oli johtaja aikonut hautoa meikäläisen rahoja koko kuukauten vai? No niin, olin ajatellut. No ajatelkaa rauhassa vaan, minä sillä aikaa tässä merkkailen ylös nuo ylityön minuutit, se on 4 yli. Kuulkaapas nyt. Kuullaan, yksi muisti, ei voi ottaa, täytyy lainata. Onkos muuten koskaan juolahtanut mieleen, että se ei ole toi elämä ikuista? Hyvä on. Otetaan niin yksinkertainen esimerkki, että herra johtajakin tajuaa. Siispä, ajattelemme näin. Ja minä paiskin töitä täällä teitä yhtiössä 29 päivää, lapalot limassa ja sitten kuolla kupsahtaa. Se jää se kuukausipalkka saamatta. Sitten tulee akka, nostaa sen, ostaa meikäläisen rahoilla minkkiturkin, rutinoffi ja lähtee Epsaniaan juhlimaan. Kun meikäläisen akka ei meikäläisen rahoilla juhli, se on tehty selväksi se. Just, toi oli kuulkaa hyvä idea. Sovitaan siitä, että kukaan ei juhli kenenkään toisen rahoilla. Teidän akka ei juhli teidän rahoilla. Ettekä te juhli minun rahoillani. Ulos kassan kautta ja hyvästi. Kiitos. Terveisiä Akalleni.